Meiltä kysytään paljon, että miksi asiakastestimoniaaleissa video on parempi kuin teksti. Videotestimoniaalit on usein helpompia ja nopeampia katsoa läpi. Tekstit sen sijaan usein paisuu kuin pulla taikina, jolloin myös kynnys niiden lukemiseen kasvaa. On paljon asioita, joita pelkillä sanoilla ei voi kertoa. Ja silloin ihmisen olemus, eleet ja ilmeet viestii enemmän kuin 1000 sanaa. Videotestimoniaalit ovat myös viihdyttävämpiä. Toki hyvä kirjoittaja tekee todellakin koukuttavaa tekstiä, mutta useimmissa tapauksissa ja vähemmällä vaivalla sen tekee video. Tunnetasolla sitoutuminen ihmiseen on helpompaa kuin tekstiin. Verkkosivustolle saapuva potentiaalinen asiakas ehkä tavoittaa jotain enemmän siitä ihmisestä kuin itse sivustosta. Osa asiakkaistasi saattaa jopa innostua esiintymisestä, koska monille esiintyminen on hauskempaa kuin kirjoittaminen. Hyviä kysymyksiä testimoniaalivideo voisivat olla. Kuinka he päätyivät valinnassaan juuri teidän yritykseenne? Mitä yrityksenne teki tarvittavien tulosten saavuttamiseksi? Ja mitä he sanoisivat potentiaalisille asiakkaillenne? Nähdään seuraavassa videossa.